Sosiaalinen media on ollut mukana meidän tilalla ihan alusta alkaen. Ensimmäisenä kesänä tein meidän tilalle Talviaisten tilan Facebook-ryhmän ja sitten päivittäin melkein kirjoitan sinne meidän arjesta ja laitan paljon valokuvia. Ja aluksi saatiin paljon neuvoja kollegoilta, vaikka alkuperäinen tarkoitus oli kertoa tästä työstä nimenomaan kuluttajille. Ja nyt se on lähinnä sitten enemmän ehkä sitä kuluttajapainotteista tällä hetkellä. Toki hyvä kanava on kysyä neuvoa edelleenkin, jos on tiukka paikka, niin kollegat kuitenkin seuraa sieltä. Some näkyy meidän tila-arjessa oikeastaan joka päivä. Että silloin voimakkaammin, kun on eläin lähtenyt teuraaksi ja on lihanmyyntihetki, niin kun pistän myyntiin, niin sitten seuraan tilauksia. Mutta sitten päivitän myös meidän ihan normaalia arkea sinne, että Facebookiin ja meillä on kotisivut, että oikeastaan ne on kaikista käytetyimmät. Kyllä se näkyy joka päivä tällä hetkellä, se on tosi tärkeä, oikeastaan tärkein työväline meillä markkinoinnissa. Sosiaalinen media on hyvinkin merkittävässä asemassa, että me ollaan paljon, tai kerrotaan paljon tilaa arjesta ja naudanlihan suoramyynnistä tuolla sosiaalisessa mediassa, ja mä pyrin niin kuin pitämään hyvin avoimen linjan ja kerron hyvät ja huonot asiat. Ja markkinointikin tapahtuu pitkälti tuolla nettimaailmassa, että se on sosiaalinen media oikeastaan se tärkein markkinointikeino meille. Meillä on tuossa tuo tilateurastamotoiminta, niin asiakkaiden suora palaute ja kuluttajapinnan kohtaaminen on ehdottomasti yksi semmoinen, niin kuin nyt viimeisen 20 vuoden aikana, niin mitä tuo on toiminut, niin se tuo niin kuin sen semmoisen sieltä kaikuvaa hyvää kello, niin se antaa hirveän paljon itselle. Aamulla ei välttämättä tiedä, että mikä se sen päivän työmaa on, että tilanteet muuttuu, varsinkin laidun kaudella, niin voi tulla hyvin äkkinäisiä lähtöjä eri paikkoihin. Tämä on vaikea kysymys. En minä tiedä tähän. Vastaa! No, kun mä en tiedä, miksi mä haluan tehdä tätä työtä. Mä vaan tehdään, kun ei nyt ole muu. Hyvä, että muillakin pätkii. Rankinta on ehkä pitkät työpäivät ja vapaapäivien vähyys. Lyhyestä virsi kaunessa. Aika. Se kertoo aika paljon. Tuleeko mieleen mitään? No ei tule mieleen. Me illalla mietittiin, mistä me haaveillaan sontakärrystä sun muusta, mutta... Tässä sitä ollaan.
arvelit, että tässä rikastuu. Joo, en arvelu. Tavoite oli 600 hehtaaria mehtää, että semmoinen ukko pitää löytää, että sitä on. Mutta ei nyt pikkusen joutu pudottaa rimaa. Mutta tässä ollaan.